Oho. Korttelin ylle on laskeutunut pimeys. Joo. 4 pykälää on 0-viivan yläpuolella selsiukset. Joo. Nyt entistä useampi saa Windows 11 tietokoneelleen. Nyt voit ryhtyä pitämään silmällä päivittäminen ja suojauskohtaa Windowsin asetuksissa. Microsoft on alkanut lähettää PC Health Check-työkalua ja Windows 11 yhä useammille tietokoneille. Minulla se on ollut jo. Hyvänä aika kohta ja kuukauden ollut. Joo, hyvä, että hyökkäsin heti ensimmäisenä sinne. Ja otin sen tallennustietovälineen Microsoftin sivulta. Nyt on ehtinyt tutustua siihen perusteellisesti oikein. Ja ehtinyt jo pari kertaa ainakin uudelleen asennukseni tehdä. Mutta nyt se menee niin kerta kaikkiaan sutjakkaasti, että oi. Joo. Kun Microsoft tuo markkinoille uuden suuren Windows-päivityksen tai uuden Windows-version, kuten Windows 11 kohdalla, päivitys tehdään vaiheittain, jotta yrityksen palvelimet pysyvät mukana. Jaa. Microsoft on juuri ilmoittanut, että yritys on nyt valmis Windows 11 käyttöön ottaa käytönoton seuraavaan vaiheeseen. Jos Windows-käyttöjärjestelmää ei ole vielä tarjottu sinulle Windows 10 asetuksissa, voi olla, että odotuksessa on pian ohi. Tietokoneessa täytyy olla ajan tasalla. Saat kuitenkin Windows 11 päivityksen vain, jos Windows 10 versio on 2004 tai uudempi ja jos olet asentanut syyskuun tietoturvapäivitykset. Lisäksi tietokoneesi laitteiston on luonnollisesti täytettävä Windows 11 vaatimukset, jotka ovat tiukan puoleiset. Helpoin tapa avata Windows 10 asetukset, valita päivittäminen ja suojaus ja tarkistaa ja asentaa saatavana olevat päivitykset. Sitten olet valmis Windows 11 varten. Windows 11 työkalun lähetetään kaikille. Samalla Microsoft on juuri vahvistanut, että PC Health Check -työkalu, jolla tarkistetaan pystyykö Windows 11 asentamaan tietokoneelle, lähetetään nyt kaikille Windows 10 omistajille Windows Updatein kautta. Se ilmestyy tietokoneelle sen päivityksenä nimellä KB500-5463. Jos et ole kiinnostunut tästä työkalusta, voit poistaa tämän päivityksen. Työkalun uudessa versiossa on myös pieniä diagnostiikkatyökaluja, jotka kertovat, miten tietokoneesi toimii. Vaikka Microsoftin työkalu pakkoasennus tietokoneelle se saattaa tuntua määräilevältä, sen tarkoitus on kuitenkin hyvä. Sen sijaan, että saisit vain tiedon, että tietokoneellasi voit käyttää Windows 11 tai että odottaisit turhaan käyttöjärjestelmää Windows 10 upratessa, voit selvittää työkalun avulla tarkalleen, mitä tietokoneeltasi puuttuu ennen kuin voit asentaa uuden Windows-versioon. Lataa Windows 11 jo tänään. Jos tietokoneellesi pystyy asentamaan Windows 11 käyttöjärjestelmän, sinun ei tarvitse enää odotella jonon perällä, että Microsoft tarjoaa sen sinulle. Joo. Milloin se tuli? 5. päivä. Männäkuuta. Joo. Minä otin sen sitten, olisiko se ollut 6. päivä vai 7. päivä. Kyllä, se on ollut loistava juttu. Joo, kyllä.
Ihan mahtavaa, siis kerta kaikkiaan, joo. Ja helppo loppujen lopuksi, kun pääsi oikein jyvälle. Joo. Joo. Ensi viikon tiistainahan tulee tämä normaalit nämä päivitykset. Joo. Mikä tämä on? Marraskuun päivityspaketit. Joo. Siitä vaan. Kyllä kannatti ottaa heti kättelyssä se tuolta, mistä se nyt on, tuolta Microsoftin sivuilta. Tällä tietoväline. Se on parilla kolmella tikulla mulla jemmassa, että jos sattuu sössimään, niin sitä ei tosiaan lähteä mistään ehtimään sitten, että millä minä se asennan, kun se on tuolla tikkuloilla. Joo. Kyllä, pannaan kiinni tämä, joo. Häh? Joo, voi voi. Siivoja kävi. Joo. Milloin se tulee seuraavan kerran, jos minä olen vielä hengissä? Se on ensimmäinen joulukuuta. Joo. Että ei tässä tämän kummempaa. Joo. Näkemiin.